Moi, mä olen Lotta ja mä olen Kasvun kartanon puheterapeutti. Mä tykkään tehdä luontopuheterapiaa. Se tarkoittaa sitä, että ollaan ulkona, luonnossa, pihalla ja tehdään siellä niitä puheterapeuttisia juttuja tai puhetta ja kielen kehitystä tukevia asioita. Luonnolla on tosi paljon hyvinvointivaikutuksia ja silloin kun me ollaan ulkona, niin me ollaan usein aktiivisempia, meidän mieli on virkeämpi ja myös sitä motivaatiota harjoitella niitä erilaisia asioita löytyy paremmin. Ulos mahtuu paljon liikettä ja paljon ääntä. Täällä ei tarvitse turhaan hissutella tai istua paikallaan, vaan voi puuhata ja tehdä ihan aktiivisesti. Ja nyt mä haluan esitellä teille 3 erilaista aktiviteettia, millä voi tukea puheen ja kielen kehitystä ulkona luonnossa. Se luontopaikka voi olla metsä, se voi olla myös oma piha, päiväkodin piha tai puisto. Ja jotta voi tehdä näitä harjoituksia, niin ei tarvitse tosiaankaan olla mikään puheterapeutti. Ihan kuka tahansa voi ottaa nämä vinkit käyttöön ja lähteä vaan harjoittelemaan ulkona ja luonnossa puhetta ja kielen kehitystä tukien. Nyt me tehdään metsäpizza. Ja mulla on sitä varten täällä tämmönen kommunikaatiotaulu, missä on erilaista pizzasanastoa. Ja sit mulla on kans täällä luonnosta kerättyjä pizzatarvikkeita. Ja täällä näin on meidän pizzapelti. Ja mä voisin täältä nyt sanoa esimerkiksi, että minä haluan laittaa sinne pizzaan kalaa. Ja tämä on kala leikisti. Ja sitten mä alan laittamaan. Sinne meni 3 kalaa. Ja sitten mä voisin täältä vaikka kysyä, että mitäs sinä haluat laittaa pizzaan? Ja sitten se kaveri saa valita. Eli me voidaan keksiä näille kaikille luonnon tavaroille tai antimille, että mitä pizzatäytteitä ne vois olla ja laittaa sinne. Ja täällä on vähän semmosia hassujakin juttuja. Täällä on myös vaikka naula tai hämähäkki tai jätski. Voi keksiä kaikkea hassuakin, mitä siellä pizzassa voisi olla. Sitten me pelataan ristinollaa ja sitä varten me tarvitaan kiviä. Olisi hyvä olla 5 kiveä, 5 käpyä ja 4 tämmöistä keppiä. Ja sit mä oon varannut tämmösiä kuvakortteja. Nämä on nyt kaikki semmosia sanoja, missä on K ja T samassa sanassa. Eli me halutaan harjoitella K:ta sitten siellä T:n kanssa samassa sanassa tässä ristinolla-pelissä. Tää on ideana. Me rakennetaan tänne se ristinolla-ruudukko kepeistä. Ja tänne ruutuihin me laitetaan ne harjoiteltavat sanat. 9 kuvakorttia tarvitaan. Sitten aina omalla vuorolla päätetään mihin laitetaan ja sitten sanotaan se sana. Eli mä laitan tänne, niin mä sanon, että siellä on katto. Katto. Noin. Ja kaverin vuoro. Hän päättää laittaa tonne. Koti. Ja tässä voidaan aina päättää, että vaikka toistetaan se sana sitten 3 kertaa jokaisella vuorolla. No sitten mun vuoro. Kato, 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 kato.
Ja sitten mun nerokas pelikaveri. Kiitos. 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 Hän saikin tänne suoraan ja voitti tämän pelin. Ja sit voidaan pelata uusi peli, samoilla tai eri sanoilla. Seuraavaksi me leikitään metsäparkkouria. Ja sitä varten on hyvä etsiä semmonen joku kiva paikka, mistä löytyy vähän erilaista maastoa. Et siellä voi olla vaikka isoja kiviä, siellä voi olla tämmöisiä ehkä kaatuneita puurunkoja, kantoja, jotakin paikkoja, minkä päälle pystyy menemään. Ja tätä varten voi olla mukana myös esimerkiksi tämmöisiä kommunikaatiokortteja. Mulla on täällä tämmöisiä, missä on vaikka kiivetä, juosta, kävellä, istua sanoja. Eli tässä me voidaan harjoitella verbisanastoa ja myös semmoisia erilaisia suunnan ja paikan käsitteitä. Että joku on päällä, alla, vieressä. Tai sitten, että me hypätään, me juostaan, me kiivetään. Eli käytetään kuvia ja viittomia tukena, kun mennään metsään seikkailemaan. Hei! Kävellään. Kävellään tuota puurunkoa pitkin. Sitten hypätään alas. Ja tässä voidaan miettiä, että hypätäänkö me samaan aikaan vai vuorotellen. Mut nyt mä hyppään. Sitten juostaan puun ympäri. Nyt mennään. Sitten on kiva tehdä niin, että lapsen kanssa vuorotellen annetaan niitä ohjeita. Eli minä päätän ja sitten lapsi saa päättää oman ideansa. Ja silloin kun lapsi kertoo, mitä hän haluaisi tehdä, niin aikuinen voi mallittaa niistä kuvista tai viittomalla, eli toistaa sen lapsen idean. Eli jos lapsen idea on vaikka se, että kiivetään kivelle, hei mä haluan kiivetä tänne kivelle, mä menen tänne ylös, niin sitten aikuinen näyttää sieltä kuvasta vaikka, että hyvä idea, kiivetään. Joo, kiivetään sinne kivelle. Ja antaa siinä sitä kielellistä mallia. Mutta tärkeää on, että molemmat saa päättää ja niitä lapsen omia ideoita kanssa kuunnellaan. Hauskoja leikkihetkiä!